Ei leikata lapsilta mielenosoituksen väeltä. Olimme tänään osana tätä joukkovoimaa ja tulimme omaa reittiä, yhdyimme kulkueeseen ja olimme hyvin iloisia siitä, että meille tehtiin tilaa. Meillä oli lapsia aika paljon mukana. Lapset ovat Sipilän hallituksen mittavien leikkaustoimien suurimpia kärsijöitä. Päiväkoteihin, kouluihin, nuorisotiloihin ja lapsiperheiden sosiaalitukiin kohdistuvat leikkaukset vaarantavat lasten ja nuorten hyvinvoinnin sekä eriarvoistavat lapsia ja perheitä. Hallitus leikkaa lapsilta muun muassa näin. Se kasvattaa päiväkotien ryhmäkokoja. Se purkaa esiopetusta, se leikkaa perusopetusta, se korottaa päiväkotimaksuja ja se on aikomassa luopua subjektiivisesta päivähoito-oikeudesta. Mitä me sanotaan näille? Me sanotaan ei! Lisäksi asumistuen ja työttömyysturvan ja opintotuen leikkaukset yhdessä kulutusverojen nostamisen kanssa vaikeuttavat lapsiperheiden arkea. Erityisesti vähävaraisille perheille on luvassa todella kovat ajat. Varmasti moni muistaa, että lapsilisiä leikattiin jo viime eduskuntakaudella 8%. Lapsilisien reaalitaso on tällä hetkellä jo 30% matalampi kuin 20 vuotta sitten. Kuinka te kehtaatte, Sipilä, Stubb ja Soini, uhota leikkaavanne sitä lisää? Edellisen laman jälkeensä jättämä lasku osoittaa, että Sipilän, Soinin ja Stubbin johdolla tehtävät leikkaukset joudutaan maksamaan 2020-luvulla takaisin moninkertaisesti. Pääministeri Sipilä, laman laskun maksajiksi ne pankkiirit ja ne keinottelijat, jotka talouden romahduttivat. Sipilä, sinulla on pääministerinä valtaa ehdottaa peru yhteisöveron alennus. Pistä veroparatiisit kuriin sekä laita pääomat ja varallisuus progressiivisen verotuksen alaiseksi. Me vaadimme leikkausten perumista ja inhimillistä kestävää politiikkaa. Laman laskua ei saa maksattaa lapsilla. Sanotaan siis kaikki yhdessä, ei